Tullessasi luoksemme näkyi silmissäsi Jumala. Vastahan olit häntä katsellut, ollessasi meitä odottamassa taivaan vauvavarastossa. Mutta muutuit ihmiseksi, muutuit, kun ensi kerran näit kuolleen linnun, kun ensi kerran päästit suustasi valheen. Sinä muutut, iloitsen siitä, sillä niin sen kuuluu mennäkin. Iloitsen, vaikka vauvuuden viattomuuden karistessa sädekehästäsi tuntuukin minusta niin haikealta. Vien sinut metsään, vapautan sinut omaksesi ja ihailen menoasi. Kiipeilet ilveksenä, pyrähdät piiloon mustarastaana, voimiesi tunnossa kuin karhu nouset kolostasi ja jatkat matkaasi. Et pysty väistämään jokaista muurahaista metsäpolulla, etkä jokaista kastematoa sateisella parkkipaikalla. Muista vain, ettet tahallasi tallaa.